Tervetuloa osaan 2 tätä Panamera 971 videota. Me käydään tässä läpi niitä asioita, mitä ei vielä keretty tuossa ykkösessä käymään. Tuossa on tosiaan aika paljon läpikäytävää, jos haluaa kertoa tavallaan oikeasti siitä, että mikä se auto on. Eikä vaan niin koeajon näkökulmasta, jossa yleensä vaan nähdään ihan pieni osa, ei nähdä niitä todellisia ongelmia, kuluja, kaikkea sen tyyppistä. Eli käydään ne asiat tässä nyt läpi ja mennään siihen videoon. Sitten konehuone. Täällä ei ole sinänsä mitään ihmeellistä. On Bossun V6 tuplaturbo kone, joka on hyvin muovitettu, eli täällähän ei näy käytännössä mitään. Tonne on vaihdettu ainoastaan lain sallimat diverter-valvet. Ne on GFPn tuotteita, mitä mä oon käyttänyt muissakin. Ne on sen takia, että noi Bossun on Volkkarin valmistamat. Ne on niitä samoja muovisia, jotka hajoaa ajan myötä ja sitten ne ei pidä painetta yhtään niin hyvin kuin sekä niiden reagointinopeus on huonompi. Sitten filtteri, joka näkee imuputkista, että ne menee tuolla, niin se on tässä puskurin sisällä tässä kohtaa. Eli se on aina puskuri pois keikka. Sinne on vaihdettu BMCn vakiokoteloon vapaasti virtaavampi suodatin. Muuten tää on vakio, eli Trafilla ei ainakaan siihen asiaan mitään nokan koputtumista. Eli täällä sisällä, täällähän on 2 kappaletta erikokoista mukitelinettä, ja nämä on sinänsä ihan tämmöistä fiksut, että sä painat nämä alas, niin sitten sä saat sinne kupin, ja sitten kun sä painat tuosta napista, niin ne nousee ylös. Näin ei kerättäisi likaa tässä, ja ne on tällainen siististi, että sinne ei mene mitään roskia sinne koloihin. Tässä keskellä on nämä kaikki nappulat, mitä tässä on, ja nämä on tämmöisen haptisen lasin takana. Tässä on hauskaa se, että tämä on hyvin tämmöinen intuitiivinen. Eli kun voisi ajatella, että tämmöinen haptinen olisi sama kuin olisi noita lähmänäyttöjä, mutta se ei ole, vaan tämä antaa ihan feedbackin. Kun sä painat, se naksahtaa ja sä tunnet sen sormella. Eli sun ei tarvii katsetta nostaa tiestä pois, kun sä painelet näitä nappuloita. Ja sitten nämä ilmastoinnin lämpötila-asetukset ja volumet, niin nämä on sitten ihan tämmöisillä vielä suht perinteisillä keinuvivuilla. Täältä löytyy iskuvaimennuksen säätö, 3 asentoa. Ja tässähän on 3 eri järjestelmää tähän alustaan. Eli tässä on se ilma-alusta. Ja sitten sen lisäksi, eli sillä säädetään toi korkeus. Sen lisäksi tässä on iskuvaimennuksen säätö ja sille on 3 asentoa. Sitten se on vielä lisäksi se PDCC, joka on Porsche Dynamic Chassis Control. Ja se taas pitää tämän aina niin kuin vaaterissa, että jos mennään mutkaan, se tavallaan suoristaa. Jos ollaan ylämäessä, se suoristaa sen, jos on alamäessä, se suoristaa. Eli se pitää sen koko ajan sen korin niin kuin vakaana ja tavallaan asennossaan. Eli 3 eri järjestelmällä se hoituu. Huoltokuluissa se ei ole tietenkään silloin halvimmasta päästä, mutta erittäin toimiva systeemi. Muita nappeja täältä löytyy tämä individual-nappi. Tällä pystyy vaan saada tämmöisiä yksilöllisiä asetuksia. Tässähän on varusteena myöskin toi memory pack, eli kun tää lovissa molemmilla puolilla normaalisti nämä 1, 2 ja tuolla toisella ovella on 3, eli et on nämä muistipaikat. Ne nyt on ollut ikuisuuden Mersuissa ja kumppaneissa ja
monissa saksalaisissa. Mutta sen lisäksi tässä on tämä memory pack, eli kun tässä on tämä avaimeton systeemi, niin kun sulla on avain mukana, niin se tunnistaa sen kuljettajan ja säätää kaikki asetukset sen kuljettajan haluamakseen, eli mihin hän on asettanut ne. Koska penkissä on tosiaan 18 asentoa säätöjä, niin siinä olisi aikamoinen säätäminen. Ja manuaalisesti ratissa korkeuden säätö, etäisyyden säätö, ne on sähköiset, niin se säätää ne jokaiselle kuljettajalle sopivaksi. Se säätää myös ilmastoinnin kaikki 4 aluetta tälle kyseisen kuljettajan profiilin mukaiseksi. Se säätää valaistuksen, kirkkauden, värilämpötilan ja tää lukuisia muitakin asetuksia, mutta se on ihan näppärä, koska säätöjä ja säätömahdollisuuksia on niin paljon, että sit jouduttaisiin kyllä menee hirveä aika siihen, että saa ne tavallaan jokaiselle kuljettajalle sopivaksi. Tälleen kun sähköllä ajetaan, niin tämähän on todella lepposa ajettava. Tää on todella hiljainen auto. Äänieristellasi tekee omansa ja tää on muutenkin tosi vakuuttavasti kyllä äänieristetty. Kivet esimerkiksi ei kuulu ollenkaan tässä, mitä renkaista. Et rengasmeteli jonkun verran kuuluu, varsinkin kesärenkailla, koska ne renkaat on nopeusluokaltaan sellaiset ja kooltaan myöskin sellaiset, että ne väistämättä pitää vähän meteliä. Nyt otetaan melun mittausta. Mitataan vähän, onko tää kuinka hiljainen auto. Ihan desibelimittarinkaan. Me käytetään nyt tässä kännykkäsovellusta tähän mittaamiseen. Ajon aikana ei muuten sit kännykkää kannata käyttää, eikä myöskään sörkkiä mitään lähmänäyttöjä, mutta tehdään nyt semmonen pieni poikkeus, että painetaan yhtä nappia tosta kännykästä. Sakon voi laittaa tuohon osoitteeseen, mikä on tuossa alla. Eli tämmönen karkea talven jälkeinen tie. Näähän ei ole missään hirveän hyvässä kunnossa, niin otetaan tästä 120 on nyt mittarissa. Ja otetaan tästä melun mittaus. Noin. Keskiarvo 74. Sitten 120 kilometriä tunnissa ja sähköllä. Ota, että toi nastajätkä lähtee tosta. Ropisee tänne sisälle asti meinaa toi. Noniin. Eli 120 kilometriä tunnissa ja sähköllä. Keskiarvo 69,9 ja aikatasana pysyy tuossa 6,9 ja 7. Vähän yli 70. Sitten maantie ja 80 kilometriä tunnissa. Tää on aika karkeapintainen. Tätä ei ole muutamaan 10 vuoteen uusittu. Noin. 71,2. Tästä on nyt tosiaan todettava se, että nopeus ei ihan hirveästi vaikuta tohon. Ja ei myöskään se, että onko moottori käynnissä vai ei. Tuohon ääneen enemmän vaikuttaa se, että kuinka karkea tää tie on tässä. Mutta voidaan nyt sanoa, että oikeastaan nopeudesta ja kaikesta riippumatta, niin se on 6,9 ja 73 välillä. Tässä on lisäksi myös kojetaulussa myöskin tämä nahkapaketti, eli tähän saa eri tasoisia nahkapaketteja. Ja penkit nyt on aina nahkaa, ellei ole valinnut. Mä en nyt muista, saiko tässä jonkun eko-jutun tohon penkkeihin. Ei kyllä saanut, mutta johonkin saa. No, oli miten oli. Ja se on siis, tää tekee kyllä siitä se tekee siitä kestävämmän toi nahkapaketti, plus se tekee huomattavasti laadukkaamman olosen. Toi tikkaus on tosi nätti, se istuu noiden penkkien tikkauksien kanssa. Täällä kanssa kulkee nämä tikkaukset. Ja nahkaa on ihan oviin asti kaikki nämä materiaalit. Se tekee niistä nätin ja kestävän.
Tässähän on toki vakionopeuden säädin. Vakiona tähän autoon ihan normaali, nykypäivänä normaali adaptiivinen vakionopeuden säädin. Mutta Porschellahan on sitten toi Porschen InnoDrive, joka on se niiden kehittyneempi versio adaptiivisesta vakionopeuden säätimestä. Se lukee noi nopeusrajoitukset ja sit siinä on kaikkea ennakointia ynnä muita. Mut siinäkään yksi heikkous on siinä se, mikä mua ärsyttää siinä, niin sen onneksi saa erikseen pois. Eli mä käytän kyllä InnoDrivea, mutta ilman tätä yhtä featurea. Eli se, että se laskee maantiellä automaattisesti sen nopeusrajoituksen mukaan laskee sitä nopeutta ja sitten se taas nostaa, kun se nopeusrajoitus on ohi. Kun siinä ei saa toleranssia. Jos se tippuu 80, niin se tiputtaa sen tasan 80. Eihän kukaan aja niin. Sen pitäisi saada se jonkunnäköinen toleranssi esimerkiksi 5 kilometriä tunnissa, että se menee 8-5 tai jotain, niin silloin se olisi huomattavasti käyttökelpoisempi. Mutta sen saa tosiaan erikseen disabloitua sen ominaisuuden. Ja silti käyttää InnoDrivea. Näissä adaptiivisissa penkeissä on myöskin sitä, että tämähän liikuttaa näitä. Nämä on nimenomaan näissä 18-suuntaisissa sporttipenkeissä. Niin nämä automaattisesti niin kuin, kolaritilanteessa tai äkkijarrutuksessa, niin tämähän tiukentaa tätä penkkiä ja löysentää. Eli niissä on myös tämän tyyppistä toimintaa. On sen joskus joutunut jarruttaa vähän voimakkaammin, niin se rupeaa kyllä, ja sitten toinenhan on tietenkin toi vyö, ja se rupeaa sitä kiristää aika voimalla. Eli se valmistelee kuljettajan kolariin, vaikka sellaista ei olisi tapahtumassa. Turvamielessä toinen toi pimeä näkökamera, niin sehän on osoittautunut itse asiassa äärettömän hyväksi varusteeksi. Mä en olisi sitä välttämättä ottanut, jos tässä autossa nyt ei olisi ollut sitä, mutta on havainnut kyllä sen niin kuin edut. Sä saat tonne näytölle näkyviin, mitä se pimeä näkökamera on niin kuin näyttämässä. Sä saat siis sen kuvan siinä. Ja siinä on ihan kiva katsella tavallaan sitä, että kuinka hyvin se havaitsee ihan niin kuin kilometrin päässä olevat ihmiset täysin pimeällä, jänikset, kaikki eläimet. Näyttää nyt jopa autojen lämpöjäljen näyttää. Voi hyvin katsella edessä olevia autoja siitä, että mikä osa siellä käy kuumana. Mutta se mikä siinä on niinku parasta se, että vaikka sä nyt et kattoisi sitä kuvaa, niin se valvoo koko ajan tätä kaikkea liikennettä täällä ympärillä. Ja se varoittaa pimeällä. Esimerkiksi jänis on mulla tullut pari kertaa sillä, että jänis on selkeästi ollut tulossa tielle ja tullutkin tielle. Ja se on ollut erittäin kaukana. Mulla ei olisi ollut mitään mahdollisuutta itsestä havaita. En tiedä, olisiko se ajanut yli vai olisiko se jänis kerennyt siitä alta pois, tiedä häntä. Mutta joka tapauksessa on varoittanut sellaiset hirvi kerran. Eli se kyllä tosi hyvin ennakoi varoittaa. Ja se ehkä saattaa jopa jarruttaa automaattisesti, jos kuljettaja ei jarruta. Mutta mä nyt on jarruttanut itse ennen kuin se on mitään kerennyt tekemään. Eikä yhtään virhehälytystä ole antanut. Nyt voitaisiin laittaa vähän sporttisempi ajomoodi päälle ja katsoa vähän miten tää menee ton polttomoottorin kanssa. Ja manuaalivaihteethan on aina plussaa. Tässähän on vaihdettu nämä lavat. Näähän ei oo. Nämä siirtolavat nää ei oo alkuperäiset. Se on oikeastaan sen takia, että näissä on aika lyhyet normaalisti ne vaihtolavat. Ja koska ne on kiinni ohjauspyörässä, niin sun on vaikea aina sit löytää, jos sä oot jossain niin kääntyilemässä liikenneympyrässä tai jossain tiukas potkas muuten, niin tavallaan siinä menee herkästi sekaisin niissä suunnissa. Ihan samalla lailla yhtä älytön idea on sinänsä mun nähdäkseni laittaa ne vilkkunapit sinne rattiin. Et se olisi, näissä vaihtoloissa itse tykkään siitä, tiedän että tässä on 2 koulukuntaa, mutta itse tykkään siitä enemmän, että ne on siinä ohjauspylväässä eikä ratissa. Mutta tällä pystyy kompensoimaan aika. Nämä ei ole tosiaan mitkään päälle liimatut osat, vaan nämä on vaihdettu kokonaan. Ja näissä on vähän voimakkaampi ääni kuin mikä alkuperäisissä.
Eli ne naksahtaa ainakin silleen selkeästi, että sä tiedät, että sitä on painettu. Mä tykkään kyllä automaatilla ajaa ja ajankin aika paljon automaatilla, mutta silloin, jos vähänkään sporttisempaa ajoa tai dynaamisempaa ajoa harrastaa, niin se ei kuitenkaan se automaatti voi tietää, mitä sä haluat seuraavaksi. Siihen se ei vaan kykene. Otetaan sitten vähän ääninäytettä Sport Plusalla. Tää kuulostaa, että ollaan kauhean kovilla kierroksilla, mutta todennäköisesti me ollaan 3000 kierroksen hujakoilla vasta. Nyt on tosiaan siis Sport Plussa ja läpät on auki, niin otetaan tosta yksi kiihdytys. Ja siinä tuli just 30 kilometriä tunnissa tuli mittari. Ja otetaan toinen kiihdytys. Se kiertää aika pirteästi. Ja kun on neliveto, laitetaan takas sähkölle. Se menee todella vakaasti tommonen kiihdytys. Tavallaan siitäkin puuttuu vähän se draama, mitä jo silloin ajatellaan, että jos puhuttaisiin urheiluautosta, urheiluautomerkistähän puhutaan, mutta tämähän nyt on kuitenkin ihan perheauto, niin tavallaan sitä draamaa vähän ehkä jopa kaipaa. Tässä on kuitenkin sitä draamaa huomattavasti enemmän kuin jossain sähköisessä versiossa. Se oikeastaan siinä Taycanissa vähän häiritsikin, että vaikka auto oli kuinka hyvä ajettava, niin se oli sieluton. Ja ei Porsche voi olla sieluton. Kommentoikaa, jos on väärässä. Noniin, takaisin ollaan studiossa. Auttaisi tosi paljon, jos tilaisitte kanavan, koska näiden tekemisessä on aika paljon työtä. Ja teitä varten nämä videot tehdään. Mullahan näissä on vaan pelkkää työtä. Mutta vastavuoroisesti mä tietäisin, että näitä halutaan katsoa ja niitä kannattaa tehdä. Niin jos yhtään kiinnostaa, niin tilatkaa. Se on ilmasta ja sen voi tehdä tuosta alapuolelta. Me jatketaan ensi viikolla ja se tulee nyt ensi perjantaina kello 17. Se seuraava ja siinä käydään nyt pelkästään vaan niitä kuluja ja vikakohteita. Lähinnä niitä vikapaikkoja siinä olikin sen verran, että siitä tuli itsessään jo niin pitkä, että mä en voinut niitä ynnää tähän. Ja sitten toisena, niin mä jään herkästi jauhaan näissä videoissa tämän auton ulkopuolisiakin asioita, niin se tuppaa vähän pitkittää niitä. Tälläkin hetkellä mä leikkaan 90% pois näistä videoista, mitä mä kuvaan. Jotta ne pysyis mielenkiintoisena ja nopeina, koska kukaan ei jaksa katsella mitään nyhräämistä. Sitä voi harrastaa ihan itsekin kotona. Mutta tämmöstä. Mennään tästä seuraavalle videolle ja perjantain tosiaan kello 17 tulee ne vikakohteet ja katsotaan sitten, mitä siinä on. Jes, moro! Nyt esimerkiksi tuli nopeusrajoitusnäyttö rajoitettu, navigointitieto ei ole käytettävissä. Tämä johtuu siitä, kun mä ajan parkkihalliin. Se toipuu kohta siitä. Mutta tätäkin mä oon joskus miettinyt, että miksi autojen pitää ilmoittaa kaikkia tollasia, mitkä tavallaan johtuu ihan ei viasta, vaan jostain ihan normaalista asiasta. Niin miksi siitä pitää ilmoittaa edes kuljettajalle? Ja varsinkaan mitään blim-ääniä.
antaisi sen blimin sitten, kun on oikeasti jotain hätänä. Ja nyt ei e-poveri ole käytettävissä, eli meillä loppu sähkö. Se ei ole punaisia päin. No, käy se noinkin. Käy se noinkin. Siinä oli kyllä ihan liikennevalot.